Hello, hello! Puopolo podcast käyntiin tästä ja muistutan tässä vaiheessa kaikkia katsojia siitä, että eh, jos liittyy tukemaan Puopolon podcastia Patreonissa, niin saa kaikki tubesisällöt yhdestä seitsemään vuorokautta etukäteen ja Patreon tuen kautta, riippuen vähän jäsenyydestä, minkä valitsee, niin sieltä saa kuunneltavaksi kaikki audiot saman tapaan kuin Spotifyssa, eli näyttö pimeänä voi näitä juttuja kuunnella. Patreon.com ja sieltä kun etsii Ivan Puopolo, niin löytyy tämä tili. Mutta nyt tähän päivään täällä vieraana tänään Lasse Laaksonen, hän on historioitsija, historioitsija ja kolmen yliopiston dosentti. Nyt katsotaan, meneekö oikein Helsingin yliopisto, Itä-Suomen yliopisto ja korkeakoulu. Muistinko oikein, Lasse, nämä? Muistit, tota... aivan arve. Hienoa. Okei, tervetuloa tänne podcastiin. Ja tota, mä oon tässä katsojillekin aika monen kertaan mainostanut, että sä oot tulossa, kun tota, mä oon aika innoissani tästä sen takia, että yhdessä vaiheessa mä ajattelen, että mä rupean tekemään sellaista sisältöä, mistä mä itse tiedän kauhean vähän. Ja, ja Nazi-Saksa ja Hitler on... Yksi semmoinen aihealue, mistä totta kai mä tiedän siis päälisin puoli, mitä siellä on tapahtunut, niin kuin kaikki varmaan tietää. Mutta että esimerkiksi sellainen, mä oon pitkään mietityttänyt, että miten se konkreettisesti oikeasti on tapahtunut, että Hitler on noussut valtaan ja pystynyt esimerkiksi säätämään sellaiset lait, voimaan Saksassa, joiden avulla hän on sitten voinut toteuttaa, käytännössä noussut diktaattoriksi ja, ja näin poispäin. Ja tota, me tavattiin muutama viikko sitten ja käytiin läpi tätä, että mitä tässä olisi hyvä käydä ää, niin kuin tämän ymmärtämiseksi. Ja, ja sulla on aika selvät sävelet, niin pitäisikö meidän lähteä siis kelaamaan sieltä jostain 20-luvulta jo tätä eteenpäin, että miten lopulta sitten kaikki eskaloitu siihen, mihin eskaloitu, eli tähän tota, lopulliseen ratkaisuun. Joo, itse asiassa se vielä aika, aikaisemmistakin vaiheista. Tietysti Hitlerin nuoruus vaikuttaa hänen kokemuksensa lapsena ja varhaisen nuoruudessakin myös hänen maailmankuvaansa. Mutta ylipäätään, se tässä saattaa tätä nykyajankohtaista keskustelua, niin monesti jälkikäteen kaikki historian tapahtumat, varsinkin jos ne selitetään rakenteesta käsin, niin ne tuntuu hirveän suoraviivaiselta. Esimerkiksi Hitlerin kohdalla, että tuntuu, että se ohjelma menee pala palalta eteenpäin, ja varsinkin jos ajattelee koulukirjoja ja 1930-lukua, niin tämä ulkopoliittinen laajentuminen ja tuota, valtaaminen pala palalta, niin se tuntuu hirveän johdonmukaiselta. Mutta todellisuudessa nämä on hirveän monimutkaisia asioita, ja myös sitten Aika paljon vedetään mutkia suoraksi ja yleistetään, että jos ajatellaan esimerkiksi vaikka SS, se oli hirveän monimutkainen organisaatio yleensä, vaan muistetaan ne mustapukuiset, jotka häiri siellä keskitysleirillä, tai sitten jos ajatellaan Hitlerin joukkoja, hänen valtaan tuloaan, niin siinä on itse asiassa aika moni... Mutkanen ja monisyinen prosessi, joka olisi saattanut hyvinkin mennä aivan toisin, jos joku, joku näistä liikkeistä olisi ikään kuin pettänyt. Mutta jälkikäteen näin, niin kuin Suomenkin historiassa monessa kohdassa, niin hyvin niin kuin johdonmukaisesti käydään meidän sotatietä, talvisotaa, jatkosota, ja niin poispäin. Ja kyllähän siihen, niin kun, jos ajatellaan akateemista historian tutkimustakin, niin Jollain tavalla tuntuu, että paljon, paljon niin kuin nykyään tulkitaan uudelleen ihan niin sensaatiohakoisestikin, että nämä vanhat tavallaan lähdeopit unohtuvat monelta, jotka haluavat sitten saada, saada tilaa. Ja esimerkiksi meidän Saksan suhteita on, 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 koko ajan haettu niin kuin taaksepäin sitä, että koska ollaan oltu niin kuin lähennetty Saksaa ja niin poispäin. Ja itse painotan kovasti sitä, että käyn läpi syy-seuraussuhteita, ja siltä pohjalta niin täytyy se aikalaiskonteksti ymmärtää, että näin niin jälkikäteisesti nojat tuolilta, ää, tulkitsemalla ajan asioita, ne ymmärtää herkästi väärin. Niinpä. Totta, no okei, lähdetään ehkä tätä nyt sitten näin päin kysymään, että vähän niin kuin Hitlerin persoonan kautta, tota, mi mitkä, kun, kun, sähän on nimenomaan historioitsijana perehtynyt ihmisiin persoonina, Mannerheimistäkin ja näin poispäin, ju, just niiden persoonien kautta, niin jos ajattelet Hitleriä sieltä hänen ihan syntymästään saakka sitten siihen pisteeseen, kun hän lopulta teki, tai no ei mennä sen itsemurhaan saakka, mennään siihen saakka, kun hänen nämä antisemitistiset käsityksensä oli kaikkein voimakkaimmillaan, niin mitkä tekijät siellä hänen persoonassaan on niin kuin sysännyt häntä koko ajan enemmän siihen suuntaan? Itse asiassa Yhdysvalloissa tehtiin toisen maailmansodan aikana psykoanalyysi Hitleristä. No siltä pohjalta nyt, mitä pystyttiin sieltä käsin tekemään, mutta jos ajatellaan hänen lapsuuttaan, hän sy syntyi perheeseen, jossa isä oli tullivirkailija ja hyvin voimakas tahtoinen, hyvin niin kuin, vaati kovaa kurja, kurinalaisuutta. Ja äiti oli sitten tämmöinen, miten nyt sanoisi, semmoinen, semmoinen semmoinen niin hyvin, hyvin tämmöinen pehmeä, eli tässä oli niin kuin tämä kova ja pehmeä. Ja tämä Pranau Am äh, In, joka oli hänen syntymäpaikkansa, niin hän oli siis, hän syntyi Itävalta Unkarissa, hän ei ollut saksalainen alun perin ollenkaan. Mm -hmm. Ja myöhemmin sitten siirtyi koulua, ja käytiin linsissä ja sitten tämä varhaisnuoruus, niin hän oli Viinissä paljon, ja siellä hän näki tavallaan näitä eri kansoja, sitä mosaikkia, koska Itävalta Unkarihan oli hyvin, siis varsinkin Viin oli hyvin kansainvälinen paikka, missä oli paljon vähemmistöjä. ja sieltähän nimi jo esikuvia sille ajattelulleen, että minkä hän sitten myöhemmin toteutti. Mutta Hitlerin kohdalla hän oli siis, hän, hän, hän halusi taiteilijaksi, hän halusi maalariksi, mutta ei päässyt ja mahdollisesti olisi päässyt arkitehdiksi, mutta hän ei ollut suorittanut ylioppilastutkintoa, koska hän oli jättänyt koulu kesken heti kun isä oli kuollut, niin hän oli sitten äitin kanssa sopinut, että ei suorita tutkintoa ja, ja tässä suhteessa hänen niin kuin, tämä katkesi, mutta sitten tuli ensimmäinen maailmansota ja Hitler hakeutui armeijaan ja pääsi siis itävaltalaisena Saksan armeijaan, joka, joka, ei ollut mikään tämmöinen aivan suora, suora asia, mutta hänet hyväksyttiin. Hän oli 16. reservijalkaväkirykmentissä, palveli ja omien sanojensa mukaan ensimmäinen maailmansota oli hänen, hänen elämänsä onnellista aikaa, tosin tässä nyt on varmasti värikynää aika paljon käytetty. Mutta rintamalla hän kuitenkin kunnostautui siinä määrin, että sai muun muassa sekä toisen että ensimmäisen luokan rautaristit. Ja tosiaan hän ei korporaalia ylemmäksi ylennyt, siis oli miehistössä edelleen sodan loppuun asti. Mutta tämä ensimmäisen maailmansodan päätös silloin 11. 11. 1918 kello 11, kun sota päättyi, kun Saksa joutui ehdottomasti, ehdottomana antautumaan, sai valtaisat sotakorvaukset myöhemmin, yleisisikunta kiellettiin, tavallaan armeija lamautettiin, tuli paljon erilaisia rajoituksia. Tämä oli niin kuin se ulkoinen. Mutta Hitlerin, niin sotakorvaukset oli nimenomaan joo, niin, että Saksa joutui maksamaan sotakorvauksia. Joo, Saksa joutui maksamaan sotakorvauksia. Niin paljon niitä olisi erittänyt 1980-luvulla asti, jos niin. olisi kaikki maksettu. Mutta se, mikä tässä on oleellinen nostaa esiin, ajatellen niin kuin Hitlerin ää, mielen maisemaa, on se, että hän näki syylliset Saksan sisällä, koska hän katsoi, että tämä oli niin kuin tikarin pisto ensimmäinen maailmansodan loppu, että Saksa oli luhistunut sisältäpäin. Ulkoinen paine oli, mutta sisällä oli paljon mätää. Ja tässä yhteydessä siis Saksahan oli ollut keisarikunta. Ja se tota, keisarikunta lakkautettiin vähän ennen ensimmäisen maailmansodan päättymistä just siinä viimeisinä päivinä, 9. Päivä marraskuuta. Ja tässä yh yhteydessä sitten Saksasta tuli tasavalta, Weimarin tasavalta. Ja tämähän oli siis aivan täydellinen niin kuin käännös ja, ja sosiaalidemokraatit oli tässä vaiheessa oli, oli ja Hitler näki sitten tämmöisen juutalaisen salaliiton tikarinpiston selkään ja näki juutalaiset sitten yhteydessä sosiaalidemokraatteihin. Eli, eli hän niin kuin onnistui siinä, tavallaan jos sitä Saksan sen aikaista 20-luvun poliittista ja taloudellista tilannetta. No siellä oli poliittinen kaos siinä mielessä, että se keisarikunta oli äskettäin just loppunut ja, siitä oli tullut tasavalta. Eli se oli varmaankin aika turbulenttia se meininki. Plus sitten tämä hävitty sota siinä taustalla ja sitten sen lisäksi tämä taloudellinen kaos, joka siihen, siihen tuli. Niin hän nämä asiat ikään kuin sysäämään juutalaisten syyksi. Oliko tämä se logiikka siinä? Kyllä, mutta täytyy huomioida se, että heti tässä ensimmäisen maailmansodan jälkeen niin tämä ohjelma on ollut likimainkaan näin selvä. Tämä tulee sitten vasta main Kampfin kautta myöhemmin kaksi luvulla joka hän kertoo vankeudessa. Mutta tässä ensimmäisen maailmansodan rauniolla, niin siellä on paljon, paljon sotilaspiirejä, paljon, paljon tota, tämmöistä pintaa, jotka siis kokee tämän täysin niin kuin häpeällisenä. Saksahan oli militaristinen valtio, oli noussut nopeasti, keisarikunta oli kohonnut, mutta lopultakin niin, siis, kun puhutaan keskusvalloista ja ympärysvalloista ensimmäisen maailmansodan aikana niin Saksa oli siinä keskellä. Mm. Se ei pystynyt tämmöistä pitkään näännytyssotaa kestämään vuosikausia. Ja tässä sitten kun tämä mahti oli romahtanut, maalipantu olin tuomittu syylliseksi, sotakorvaukset, kaikki nämä, jotka liittyy tähän tasavallan niin kuin, ä, synnytystuskiin. Ne aiheuttaa semmoisen sekamelskaan siinä yhteiskunnassa, että siellä on tämmöisiä puoliaseellisia joukkoja, aseellisia joukkoja, fraikorpseja ja vastaavia, jotka sitten tässä 1920 tilanteessa hulinoi. Ja itse asiassa hän jäi armeijan palvelukseen, kun rauha tuli. Hän oli, hän oli tiedustelupuolella ja siellä hän tutustui sitten. Hänen tehtävänä oli seurata tätä Deutsche Arbeiterpartein toimintaa ja hän sitten innostui siitä itse ja hakeutui jäseneksi. Ja lähti sitten tähän poliittiseen toimintaan mukaan. Mm. Ja tässä vaiheessa hän myös sitten huomaa näitä lahjoja puhujana. hän oli ollut aika niin kuin yksinäinen rintamallakin semmoinen vähän erikoinen, omituinen persona, hyvin niin kuin urhollinen, mutta oli paljon omissa oloissa, omissa ajatuksissaan ja sitten siinä niin kuin jengi ympäri ihmetti, mitä, mitä se nyt niin tuossa ja niin poispäin. Et, oliko, ta... oliko tämä Mein Kampf, eli kun hän kirjoitti sen siellä vankeudessa, hän, hän yritti vallankaappausta. Joo. Silloin 20 luvun alussa oli. Joo, se, se oli, joo. Itse asiassa 1921 Hitler tulee sitten puolueen ja se vaihtaa äh, nimensä. Se on sitten äh, Nationalsozialistische Arbeiterpartei, eli äh, siinä on tämä kansallissosialistinen työväenpuolue. Et tässä on huomioitava se että että tota että, että, että puolue kosiskeli laajaa niin kuin Kun puhutaan monesti niin natseista, ne on äärioikeistolaisia, niin tässä siis varsinkin alkuvaiheessa niin haettiin siis työväestöä, ha katsottiin, haettiin sitä kannattajakuntaa laajoja massoja. Mm. Ja jos nyt ajatellaan esimerkiksi tota, kansallissosialistisen puolueen ja natsilippua, niin siinä on punainen väri. Se on työväen väri. Eli tässä, tässä niin kuin alkuvaiheessa niin ei, ei todellakaan niin kuin lähdetty siitä, että olisi niin täydellinen niin kuin äärioikeistolainen ideologia. Niin eli se oli vähän niin kuin demareiden kaltainen puolue, joka oli, oli työväen asialla ja sitten lipu Hitlerin myötä tänne tota, ää, no, Der Führer tuli 1921, kun hän tuli puolueen johtoon ja siis tämä, tämä Münchenin vallankaappausyritys, 9. marraskuuta tai kahdeksas päivä, se alkoi 9. päivä, tukahdutettiin 1923, niin siinä siinähän lähdettiin vähän soitelleen sotaan, että Hitler Eli joukko... Eli ota keskeyttä sen verran, Hitler oli tässä vallankaappausvaiheessa oli jo tämän puolueen johdossa? Oli, Joo, oli. Okay. kyllä. Tämä oli tämmöinen hulina, joka niinku tukahdutettiin. Siinä nyt ei ole ollut kaiken realiteettien valossa mitään onnistumismahdollisuutta, mutta kuitenkin hurjapäät sitten yrittivät, yrittivät tätä sitten saada läpi, mutta siihen muutama kuolonuhri tuli ja Hitler sitten pantiin vankilaan. Hän sai viiden vuoden tuomion, mutta hyvän käytöksen takia istuvaan vajaan hmm. vuoden. Tapahtuiko siellä vankilassa sitten jotain sellaista, miksi hänellä tämä antisemitismi, koska siellä hän kirjoitti tämän Mein Kampfin, joka on no. se viimeinen julistus tälle, niin saako hän siellä jotain vaikutteita joltain vankikavereiltaan vai mistä tämä hänelle tuli tämä ajatus siitä loppujen lopuksi? Eh, no Siis ensinnäkin hän oli sen vallankauppasyrityksen kautta, vaikkakin se epäonnistui, niin hänestä tuli niin kuin tunnettu Saksassa. Hän nousi niin kuin yleiseen tietoisuuteen. Ja t tässä, tässä mielessä tavallaan tämä yritys täytti tarkoituksensa, koska kaikki tiesi, kuka Hitler oli. Ja koska hänellä oli tämmöinen voimakas sanoma siitä, että Saksa nostetaan ylös, niin se, se oli puri siinä hyperinflaatio vaikeassa tilanteessa. Ja, ja, siis vankeudessa hän kokosi näitä ajatuksiaan. Ja tämä Mein Kampf on eräänlainen niin pamfletti, se teoria, mitä hän lähtee sitten soveltamaan eteenpäin. Että näin taas, jos katsotaan jälkiviisasti, niin siellä hyvin paljon näkyy niitä, mitä sitten toteutui myöhemmin. Mm. Ei tosin kaikkia tämä ajatus jalostua, tässäkin on huomioitava se, että siis ei, ei tämä, tota, vaikka Hitler oli pu, puheenjohtaja jo 21, niin ei, ei, se ollut mitenkään se puolue hänen näpeissään sillä lailla. Siellä oli paljon toisina ajattelijoita, jotka oli toista mieltä, ja hän joutui sitten myös ottamaan niin 20-luvun Luvulla. Kun nämä puhujakampanjat alkoivat, että hän sitten lenteli ympäriinsä ja pyrki tuota saamaan kannatusta, niin jouduttiin ottaa jopa taka-askeleita, koska ei haluttu siis pelästyttää keskiluokkaa ja porvaristoa. Kaikki ei ole esimerkiksi antisemitistisilla ajatuksilla. Että siinä on erilaisia vaiheita ennen kuin tullaan 30-luvulla. Mutta oliko, oliko Hitler koko ajan sen puolueen se tyyppi, joka sysäsi sitä kohti? sitä äärimmäistä antisemitismia. Sitten siellä oli muita voimia, jotka yritti jarrutella ehkä häntä, mutta että hän oli se moottori siellä. sitä ei voi näin yksilitteisesti sanoa, että siis hän oli pitkät perinteet Saksassa, sitä vaan elvytettiin. Se ei sinänsä ajatuksena uusi, mutta tämä tikarinpistoteoria, joka viittasi siihen ensimmäisen maailmansodan romahtamiseen ja juutalaisten syyttämiseen, niin se, se oli tietysti uusi, koska se vaati sen maailmansodan. Mm. Mutta tässä vaiheessa 20-luvulla, niin siis tämähän on hyvin kuitenkin kurinalainen joukko, ja ajatellaan, että nämä SA joukot, ruskeapaidat niin sanotut perustetaan, niin nehän on niin tavallaan tämän puolueen hulinajoukko, joka sitten näitä katutappeluita ja muita poliittisia vastustajia, mukiloja ja niin poispäin. Ja siellä johdossa on Erström, joka oli, johon Hitler oli tutustunut jo vuonna 19. Ja heidänkin välilleen tulee niin kuin voimakas vastakkainasettelu, koska Röhm oli sitten varsinkin 30-luvun alussa niin pitkälti sitä mieltä, että pitää niin kuin tehdä tätä sosiaalista muutosta niin kuin paljon radikaalimmin, kuin Hitler taas näki, että nämä teollisuuspiirit ja tämän tyyppiset konservatiivit täytyy niin kuin pitää tässä, mukana tässä kuviossa, muuten niin kuin se kannatus jää. Mm. jää niin kuin marginaaliseksi. Okei, okay, no mutta tämä on nyt sitten yksi yks tämä Hitlerin nämä ajatukset ja teoriat ja kaikki muut antisemitistiset jutut, mutta siinä vaiheessa, kun hän siis sitten pääsi vankilasta ja sitten oli natsipuolueen johdossa ja natsipuolue lähti hiljalleen kasvattamaan suosiotaan, niin siitä on kuitenkin vielä aikamoinen hyppäys siihen, että, että jostain ihmistä tulee diktaattori. Ja nyt se, mikä minua tässä ihmettyttää, koska Saksassa kuitenkin siellä on perustuslaki, siellä, siellä lait säädetään niin oikeusvaltion kaltaisessa säätämisjärjestyksessä. Niin miten se on mahdollista? Mitä tapahtui, että Hitler pääsi säätämään kaiken maailman omia lakejaan ja, ja tällaisia tota, normaalin Oikeusvaltion vastaisia juttuja siellä? No, tässä, tässä niin kuin, jos ajatellaan sitä Euroopan kontekstia, yleistä kontekstia, niin siis nämä tasavallat, jotka perustettiin ensimmäisen maailmansodan ä, tässä loppupyörteessä, niin sehän oli kokonaan uusi systeemi, demokratia, parlamentarismi, eri puolueita, jotka riitelee, taistelee keskenään. Ja silloin kun on heikot olosuhteet, näihin kiinnittää niin huomiota. Jos nyt ajatellaan meidänkin nykypäivänä, niin kyllähän kun korona on luonut kriisin, niin paljon niin kuin suuren yleisen keskuudessa mietitään sitä, että miksi ne tappelee siellä ja miksi ei ne saa niin aikaiseksi ja miksi ei tule nopeita liikkeitä. Että tämmöisessä tota, 20-luvun kontekstissa niin tämä koko järjestelmä oli aivan lapsen kengissään. Ja se turhautti ihmisiä. Kukaan ei saa mitään aikaa. Saksassa oli hyperinflaatio, ranskalaiset oli miehittänyt ruurin. Siis siellä oli sellainen tilanne, että kun kirjoitetaan tällä hetkellä tai siis julkaistaan syksyllä kenraali juuri Vallennuksesta kirja, jonka on kirjoittanut, niin siinä käy läpi näitä Vallennuksen vaiheita. Berliinissä silloin hyperinflaation aikana, kun hän kävi yksityisesti yleisesti kun taupseri kurssia niin siellä siis saatettiin viedä seteleitä, niin kuin kottikärryillä, kengät, mm. ja saattoi niin kuin hinnat nousta kolmenkertaiseksi päivän aikana. Niitä on niin kuin aivan järkyttävä tilanne, mihin siis tämmöinen monipuoluejärjestelmä, niin se on hyvin niin kuin hidas reagoimaan. Ja meillä Suomessahan oli se onni, että meillä oli kuitenkin 1906 tehty eduskuntauudistus, ja vaikkakin silloin suuruhtinaskunta aikana, niin keisari suuruhtinas hajotti tätä systeemiä koko ajan, niin se kuitenkin se pohja oli olemassa. Ja meilläkin siis, jos ajatellaan ensimmäistä kymmentä vuotta, Itsenäisen. Meillä oli 15 eri hallitusta, paljon vähemmistöhallituksia, kaatu, jatkuvasti vaaleja, uusia, kootaan hallitusta. Saksassa oli hyvin, niin kuin, voidaan sanoa, niin kuin potenssiin vielä tämä sama tilanne. Mm. Ja siis kyllähän... <sum> <sum> Eli kansalta tuli tavallaan hyväksyntä sille, että sen kun vaan ohitatte perusoikeudet ja sen sellaiset, ei meitä haittaa ei, ei Joo, no. ei, ei, mennä vielä siihen. <sum> <sum> Eli silloin 20-luvulla, niin siis tämähän oli äh, kansallisosioistien työväen puolella, sehän oli päässyt jo valtiopäiville vuonna 24. Ja silloin oli muutaman prosentin kannatus. Mutta sitten kun tullaan äh, vuosi vaihteeseen 2930 tulee pörssiromahdus Yhdysvalloissa, sitten tulee tämä Big Depression, maailmanlaajuinen lama, se koettelee kaikkia ja koettelee myös Saksaa. Ja tässä tota, 30-luvun alussa niin vaaleja käydään hirveän tiheään. Ja tässä yhteydessä sitten e, tämä Hitlerin kampanja e, puree niin hyvin siihen yhteiskuntapohjaan, että se kannatus nousee sinne 30 prosenttiin. Ihan muutamassa vuodessa. Joo, joo. joo, kyllä. Et se, tota, jos ajatellaan, että se oli vuonna 30, se oli 18 prosenttia, niin vuonna 32 on jo 37. Mm. Ja tässä yhteydessä se sitten Hitler ikään kuin tulee salonkin kelpoiseksi. Eli hänelle tarjotaan myös niin kuin jo tämmöistä niin kuin varakanslerin paikkaa, mutta hän ei halua sitä, vaan hän haluaa ottaa kaiken sitten, kun saa. Eli tässä sitten, kun oli, edelleen oli tämä von Pappenin vähemmistöhallitus, joka oli huonossa maineessa, niin tässä vaiheessa sitten Hitlerin kannatus on niin suuri, että hallituksessa on enemmistö, ja varsinaisesti vuonna 1933 tammikuussa alkaa Eli Hitler, tapahtua. hetkinen, hetkinen natsipuolue sai yksinään Hallituksessa enemmistö, näinkö? Entä pystyy yksinään muodostamaan hallituksen siellä? Ei, siis joo. hallituksessa oli enemmistö. Joo, okay. Hallituksen sisällä. Niin, niin, hallituksen sisällä joo, Mutta joo. siinä vaiheessa, kun sitten Hitler nousee kansallinen asemaan 33, niin tässä siis on koko ajan muistettava se, että siellä on nämä taustalla. Siellä on siis satoja tuhansia miehiä, jotka kuitenkin nämä poliittiset vastustajat pitää niin kuin pelossa mm. ja aiheuttaa erilaisia niin kuin kahinoita ja vastaavia. Eli siellä on se välikin taustalla. Eli oliko Hitlerillä siis, eli natsipuolue oli värvännyt nämä SA-joukot joskus aikoinaan, silloin 20-luvulla, niiksi se kaksi, oli? se oli perustettu, se oli puolueen tämmöinen niin iskuryhmä, ja SS oli myös perustettu 1925. Oli mikä, alu mikä niiden funktio oli olevinaan sitten silloin? No se... SS oli alun perin... Sutstaffel oli tota Hitlerin tämmöinen kaarti. Ja sitten nämä SA-joukot oli siis tämmöinen puolueen iskunyrkki, siis fanaattisia nuoria miehiä, jotka tota, halusin vastustaa kommunisteja ennen kaikkea ja ja tota, aiheutti tätä mellakkaa. Ja ne oli, pien... ne oli, väkivaltaisia alusta saakka vai? Ne, no, voidaan sanoa enemmän tai vähemmän. Joo. Mutta tota, siinä tietysti laillisuuden rajoja koeteltiin ja mentiin niiden yli. Mutta Mut eikö, muut puolueet tai kansa ollut sitä mieltä, että mitä helvettiä te tämmöisiä täällä mukana roikotatte? No, no se, se, ne, niin että, okay, ai, teillä on tämmöinen... Tota, ei, no, sanotaan, ne, ää... Tilanne kehitys oli se ja se yhteiskunta oli semmoinen, että se oli niin kuin... Jos katsotaan esimerkiksi TV-sarja Papulon Perliin, joka on hyvä mm. ajankuvaus, niin siinähän se näkyy, varsinkin niissä loppujaksoissa se, että kuinka tämä menee sekaisin tämä yhteiskunta. Ja tässä yhteydessä niin tämmöiset porukat, niillä on niin kuin mahdollista toimia. Mm. Yhteiskunta on niin kuin heikko niitä torjumaan. Ja silloin kun Hitleristä tulee kansleri, niin vielä sitten lavastettiin tämä valtiopäivän, valtiopäivätalo polttaminen ja se laitettiin kommunistien syyksi. Se saatiin edelleen niin kuin, sytykettä siitä, että nyt meidän täytyy ottaa kovat ohjat käteen ja tota, kova valta, jotta saadaan nämä kaikki niin kuin, ä, kommunistit ja juutalaiset ja muut, kaikki niin kuin, epäilyttävä aines sitten niin kuin kuri, kuri. Okay. Ja, ja, ja Mitä, mitä SA-joukot ja SS-joukot SA SS sitten teki siinä vaiheessa, kun Hitler oli jo, oli jo tota, selvästi oli hallituksessa ja oli vielä niin kuin suurimman puolueen johdossa. Niin mitä, mitä hän teetätti näillä SS-joukoilla siinä vaiheessa? Murhaskanen vastustajien vastustajien oppositioedustaja. Sanotaan näin, että ss joukkojen merkitys korostuu tämän kansleriajan niin kuin alkuvaiheessa, siinä vaiheessa, kun siinä tapahtuu vuonna 1933 aika paljon, että esimerkiksi kaikki ammattijärjestöt lakkautetaan, ne, tulee niin kuin, ne on pelkästään sitten niin kuin natsipuolueen tämän oman DAF-järjestön alla, sitten muut puolueet kielletään, otetaan tämä oikeus- ja poliisi, niin tämä mahdollistaa sen, että näitä perustuslakeja sitten pystytään loputakin loukkaamaan. Ja von Hindenburg, joka oli sotamarsakka ensimmäisen maailmansodan ää, tota, äh, saksalaisia hieroksia, voidaan sanoa, niin hän oli tasavallan presidentti ja kuoli tässä yhteydessä. Ja Hindenburg oli tasavallan presidenttinä tietynlainen pidäke, ja kun hän kuoli, niin sen jälkeen Hitler otti myös armeijan ylipäällikkyyden itselleen, ja sitten myös tämä sotilasvala muutettiin niin, että se oli henkilön kohtainen vala niin kuin, äh, hänelle. Mm -hmm. Ja 1934 perustetaan sitten nimenomaan poliittisille vastustajille ensimmäiset keskitysleirit, ja nämä ei ole siis mitään... Niin kuin, äh, juutalaisvastaisuuteen tai niin kuin antisemitismiin liittyviä tuhoamisleirejä, vaan ne ensimmäiset leirit oli nimenomaan poliittisia vastustajia Mitä se, Mutta siellä ei varsinaisesti murhattu niitä ihmisiä, vaan vietiin vaan sinne. He katosivat. Sinne, sinne. Mutta miten tämä onnistui, tämä muiden opposition kieltäminen? Tehtikö se lailla, oliko se, että se oli lailla kiellettyä vai tarkoittiko se vaan sitä, että kukaan ei uskaltanut lähteä oppositioon, koska sieltä tulee kohta joku Hitlerin SS-mies vai SA-mies? Ja, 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 eri... no siis siinä vaiheessa, kun Hitler oli kanslerivirassa ja, ja, ja tota, hänellä hän siis teetettiin uudet lait siitä, että hän on esimerkiksi valtakunnan kansleri neljä vuotta suoraan ja saa niin kuin sen puoluevallan, mm -hmm. puoluekoneiston ikään kuin alisteisiksi itselleen. Että niin kun, se, ja sitten jos ajatellaan vuotta 1934, että tätä niin sanottujen pitkin, puukkojen nyötä, niin hän puhdistaa, siis tässä vaiheessa hänellä on myös niin oppositiota oman puolun sisällä. Hän puhdistaa nämä kaikki. Rööm esimerkiksi, joka oli hänen ystävänsä ollut vuodesta 1919 asti, hänet murhataan, monet muut, siis 80 tämmöistä niin puolueen sisäistä henkilöä sitten likvidoidaan. Että on vähän, jos verrataan Staliniin, niin näillä diktaattoreilla on tämmöinen puhdistamis, puhdistamisvimma, ja, ja tota, tässä vaiheessa sitten niin kuin tie on avoinna. Sitten kun mennään vuoteen 1935, niin esimerkiksi tulee nämä juutalaislait. Et vuonna 1933 juutalaisilta oli kielletty opiskelu, ja sitten professorit pistettiin eläkkeelle ja niin poispäin. Tässä vaiheessahan siis Saksasta vielä jollain tavalla pääsi pois, ja sieltähän sitten lähti näitä älykköjä. Mm. Mutta 35, niin kun tuli nämä niin sanotut juutalaislait, niin siinähän on se paradoksi, että Hitlerhän sääti ne suojellakseen Saksan kansaa juutalaisilta. Mm. Ja siinä viettiin sitten kaikki kansallisoikeudet pois. Ja tota, silloin käytännössä niin tehtiin lailliseksi juutalaisten niin syrjiminen niin. ja eli, eli, oliko, että juutalaiset ei saanut omistaa mitään enää, oliko sitä, että heiltä, konfiskoitiin Heiltä, heiltä vietiin kansalaisoikeudet Joo, Ja, ja sitten se seuraava asti on tämä kristalliyö, joka on vuonna 1938 taas 9. marraskuuta. Se on Saksan historiasta, tämmöinen mie mielenkiintoinen vuosi tai päivämäärä, jos ajatellaan, että keisarikunta kaatui vuonna 18. Sitten tuli tämä kristalliyö, 38 ja sitten oli esimerkiksi muurihan murrottu silloin 89, hmm. päivä marraskuuta. Niin tässä kristalliyössähän, siis siinähän tuhottiin, hyökättiin synäkookiin, tuotiin näitä tota, juutalaisten liikkeitä omistuksia. Ja sitten se paradoksihan oli se, että heidät panti itse maksamaan kaiken. Ja vielä siitä tuli miljardin Saksan markan sakotkin. Oliko, öö, mä vielä tota lainsäätämisjärjestystä. lainsäätämisjärjestöstä, eli esimerkiksi kun 33 säädettiin jotain, esimerkiksi se, että juutalaiset ei saanut enää opiskella, näinkö se oli, Joo. niin tota... Oliko sitten, menikö se lainsäätämisjärjestys Saksassa kuitenkin niin, että hallitus esittää lakia eduskunnalle, okei hallituksessa on enemmistö, niin saiko, oli, oliko siellä hallituksessa sitten natsipuolueen lisäksi muita puolueita kuitenkin? Ei, koska Ei. muut puolueet on kielletty. Ai niinhän se olikin, si, Joo, jo, sitä, jo Sitä kauttahan siis tämmöinen yksipuoluejärjestelmä ja autoritaarinen johto ja diktatuurin astuminen kuvaa, niin katsotaan nykymaailmaa, niin eipä voida, voidaan sitä niin kuin ikään kuin sanoa, että tehdään laillisessa säätämisjärjestyksessä, mutta sitten menetellään toisiaan. Tässä Hitlerin kohdallahan oli sitten se, että kyllähän kun mahdollisuus on, niin sitähän saadaan, sitten vaikka minkälaisia lakeja. Niin, kyllä. Eli Mutta si tässä, tässä on se, että mikä se mahdollistaa näin, niin se on tietysti suuret massat, jotka haluaa päästä Heille, he haluavat työtä ja leipää. Mm. Ja Hitler pystyi niin kuin organisoimaan tätä teollisuutta u uudestaan. Siis jos verrataan esimerkiksi Yhdysvaltoihin, jossa oli New Deal, niin siellä oli myös tämmöisiä suuria hankkeita. No Britanniassa tästä lamasta päästiin keskiluokan. Ää, avulla ylös ja siellä sitten sosiaalilainsäädäntö kehittyi. Saksassa myös, mutta Hitlerillä niin hänellä oli tietysti se, että hän oli pyrkimys siihen sotateollisuuden kasvattamiseen ja sehän toi töitä. Ja vanhat teollisuuslaitokset, jos ajatellaan näitä konservatiivisia piirejä, esimerkiksi Krupp, joka oli käytännössä ensimmäisen maailmansodan jälkeen niin koko niin kuin toiminta oli aivan, niin kuin, aivan niin kuin syvässä lamassa, niin sehän saa nyt hyvän asiakkaan, hmm. kun se alkaa asetuotantoa kehittämään. Ja tässä yhteydessä rakennetaan autopaanat, tulee volkkarit ja kaikki muut, että se teollisuustuotanto pelaa ja se, tuo, se niin kuin palvelee sitä Hitlerin suurta missiota, mutta työ, jos nyt näin, ajatellaan näin ihan inhimillisesti, niin kyllähän se toi paljon niin kuin sanotaan tavalliselle kansalle mahdollisuuksia. Esimerkiksi volkkareita pystyttiin nostamaan ja, ja tota, se elintaso nousee. Eli saa, oliko Hitlerin kannatus ennen kaikkea kiinni just näistä, siitä, että hän pystyi tuomaan taloudellista hyvinvointia Saksaan sinne sen 20-luvun laman ja sitten ensimmäisen maailmansodan mukanaan tuomaan kaiken taloudellisen kurjuuden perään, Että nämä juutalaisjutut oli vähän niin kuin sivuseikka sitten vaan kansalaisille, että he hurrasi enemmänkin sille taloudelliselle hyvinvoinnille ja hyväksy sitten siinä sivumennen nämä. No sanotaan nää, tota... ensimmäisenä vuosina, niin tämä niin kuin kohottaminen, niin se on selkeästi se, joka siinä vaikuttaa, että jos ajatellaan näitä Hitlerin tukijoita, siis vanhat sotilassuvut esimerkiksi, jotka olivat tietysti niin kuin, armeijan kehittämisen ottivat riamulla vastaan. Sitten nämä teollisuuspiirit, heille tulee uusi uusia markkinoita. Sitten jos ajatellaan ää, ää, tota, sitä yleistä niin kuin taustaa, sitä sekavuutta, heikkoa parlamentarismia, siinä tulee lakia järjestys. Siinä tulee selvät sävelet selkeästi mennään niin kuin yhteiskunta menee eteenpäin, mm, mm. se niin ruokkii, se kehitys itseään ja sitten kun mennään tähän mahtipontisuuden linjalle ja armeijaa kasvatetaan, loukataan, versain rauhansopimuksia, esimerkiksi ilmavoimat perustetaan 35, ilmaasetta kehitetään, yleinen asevelvollisuus, kaikki tämän tyyppiset, niin kyllähän sitä niin kuin Euroopassakin katsottiin, että, että vähän niin kuin että vau, että toi on niin kuin, tossa tuossa niin yhteiskunta etenee ja, ja on niin kurja järjestelmällisyys ja niin poispäin. Että kyllähän se joka puolella katsottiin tietyllä tavalla ihan noiden. Niinpä. Sitä mä oon miettinyt tuossa, siis just sitä ilmapiiriä siellä, että kun se tietysti sanoit tuossa aikaisemmin ja tiedän sen muutenkin, että se on antisemitismi, ei ollut mikään uusi juttu Saksassa eikä muuallakaan Euroopassa silloin. Ja sitten, et o, mutta se ei toki ollut missään tällaisella tasolla, mihin, mihin Hitler sen vei, mutta joka tapauksessa siellä oli sitä semmoista antisemitismin siementä. Ja sitten tulee Hitler ja, ja nousee natsipuolueen kanssa valtaan ja sitten alkaa duunailla näitä, mitä tässä tekee ja levittää sitä ä, entistä voimakkaampaa antisemitististä sanomaa. Ja sitten siellä yhteisk... on pakko, niin kun tavallinen, tavalliset ihmiset elää siellä jokapäiväistä elämäänsä, niin pakkohan niiden on... Mä, en, mä en, mun on jotenkin mahdoton uskoa, että kun ne olisi ollut täysin tietämättömiä esimerkiksi Auschwitzista tai jostain tämmöisistä tuhamisleireistä. Pakko on ollut ainakin huhuja olla tai jotain sellaista vaikka. Niin... mutta ne tulee vasta sit toisen maailmansodan aikaa, Tuhomisleirit perustettiin 1941, voidaan sanoa. Että, että niin kun ne, juutalaisvastaisuus, niin siinä yksi semmoinen oleellinen merkkipaalu, joka monesti unohtuu, on se, että silloin kun Saksa hyökkää Puolaan 39, niin siihen mennessä, jos ajatellaan näitä Saksan juutalaisia, niin sehän on kuitenkin hyvin pieni prosentti verrattuna sitten siihen, kun tulee Puolan juutalaisia miljoonia. Että tässä sitten ä, tulee nämä suuret massat ja tulee myös tämä joukkotuhoajatus selkeästi. Niin vasta esiin. siinä vaiheessa, kun mennään kunnolla Saksan Joo. ulkopuolelle, niin kyllä. Et tässähän tämä ulkopoliittinen ohjelma Hitlerillä, siis ä, tulee asevelvollisuus vuonna 1935, Saar ä, on se, joka miehitetään. Sitten tulee tämä maan miehitys ä, 36. siinä niin kun kokeillaan kepillä jäätä. Ja, ja tota, sitten tulee anslus 38, eli Itävalta, sitä tulee niin muodosti Saksan osavaltio. Se käytännössä tapahtuu vain, että puomit niinku nostetaan ja, ja Itävalta osa Saksaa. Sitten tulee nämä sudettialueet osaksi Saksaa ja sitten lopultakin niin viedään sitten imastaan se koko Tsekoslovakia keväällä 39. Ja tässä vaiheessa sitten niinku ulkovaat huomaa, että Hitleriä että siihen, häneen ei voi luottaa, että häntä ei voi pysäyttää. Ja tämä Puolan hyökkäys on sitten se, joka aloittaa toisen maailmansodan Euroopassa. Et tässä tota, on kuitenkin naivi usko, sanotaan, niin kun, ulkovallolla siitä, että kun ensimmäisestä maailmansodasta ja kaikesta siitä tuhosta ja tappiosta on vain parikymmentä vuotta, niin ei kukaan halua maailmansotaa, mutta sehän oli Hitlerin ajatus nimenomaan, koska Saksa piti nostaa siihen entiseen loistoonsa. Mm. Ja tässä sitten sanotaan kansainliitto, joka oli tämmöinen paperitiikeri, josta tässä vaiheessa Saksa oli jo erotettu, niin ei silloin minkäänlaisia niin kuin, välineitä torjua. Et itse asiassa Ahvenanmaan kysymys on kaik kaiketin niitä parhaimpia kansanliiton ratkaisuja, mitä teki niin kuin e e ikään kuin toiminta-aikanaan. Siis Euroopassa tapahtuu paljon näitä autoritäärisiä johtajia joka puolella. Mm. Jos ajatellaan näitä tasavaltioita, jotka perustettiin silloin tosiaan ensimmäisen maailmansodan lopussa, niin Suomi ja Tsekkoslovakia olivat vuonna 1935 ainoat, jotka olivat selviytynyt. Jos ajatellaan esimerkiksi, tota, niin Virossa oli tämä Pätsin autoritaarinen johto, Puolassa oli Pilsurtski, näitä oli niin kuin joka puolella. Ja sitten tietysti Italia on myös semmoinen, joka on tässä syytä nostaa esiin, koska Italiahan oli itse asiassa, Hitler hän oli katsonut Mussolinia esikuvanaan. Rooman marssia ja muuta kuin suunnitteli tätä Münchenin vallan tai ja niin poispäin ja, ja näki niin kuin siinä nämä fasistit mustapaidat niin kuin semmoisena esikuvana. Mutta sitten tilanne niin kuin vääntyy 30-luvulla, että Mussolini ja Hitler tapa ensimmäisen kerran ää, 34 ja siitä eteenpäin, niin sitten Saksa on niin mahtavaa, että nämä asetelmat muuttuu. Että oli, oli kutsu tässä 30-luvun Aluin näissä yhteyksissä vielä Hitleriä tämmöiseksi sade, sadetakki pukuiseksi putkimieheksi, mm -hmm. ettei niin kuin arvostanut, mutta sitten tämä Saksan niin kuin sotilaallinen voima kohoaa, niin, Joo, ja sitten niin muuttuu paljon. Oliko siinä, tota, niin, niin, mä tossa, ei suoraan liity enää tähän, tein vaan huomion lomalla Katoin Netflixistä tällaisen dokumentin maailmanhistorian äh, dikta diktaattoreista. Maailman diktaattoreista ja siinä käytiin läpi, siinä oli Hitler ja Stalin ja äh, Idi Amin ja, ja niin poispäin kaikkea, mitä ympärinsä nyt on ollutkaan. Ja siinä vaan, vaan tein sen huomioon, että et jos nyt katsotaan vaikka Eurooppaa, niin niin kuin sanoit, aika monessa paikassa Euroopassa, Saksassa, Italiassa... Espanjassa ja siellä sun täällä on ollut diktaattoreita. No sit Aasiassa on totta kai, Venäjällä ilman muuta, Etelä-Amerikassa kyllä. Itse asiassa Pohjois-Amerikka on ainoa paikka ja Kanada, ää, jossa maailmassa ei koskaan ole ollut diktaattoria varsinaisesti kunnollista. Että, no Australia ehkä ja tietysti Suomi, mutta mut, niin yksittäisiä Pali. valtioita, niin, mutta että Euroopassa kuitenkin aika monessa paikassa muualla. Ja mä oon miettinyt tätä, että mikä siihen on, selityksenä ja niin kuin, o, olen tämmöisenä markkinaliberaalina niin taivuvainen uskomaan, että markkinoiden vapaus, että kun me annetaan markkinoille suuri vapaus, niin silloin se valta on ikään kuin pois valtion hallinnolta. se määrä valtaa, mikä annetaan suoraan markkinoille, se on vaikea puuttua silloin, diktaattori on vaikea nousta valtaan semmoisessa tilanteessa, jossa markkinat toimii hirveän vapaasti ja irrallaan valtiosta. Tämä on mun tämmöinen oma teoria vaan, mutta... E, tota, otetaan, joo, siis nyt kun haetaan taas... Kun on kriisi päällä niin paljon rinnastuksia just Euroopan 20-30 lukuun ja haetaan sieltä että niin kuin tämmöisiä peikkoja ja muuta, niin minusta siis historian tutkijana niitä on aikaa. Nämä analogiat ei toimi. Siis maailmayhteiskunta on aivan toisenlainen. Ja siis jos puhutaan Suomesta ja miten Suomessa, kun meillä oli kuitenkin oma oikeistoradikalismin aalto 30-luvun alussa, niin siis meillähän. Natsien kannatus oli äärimmäisen marginaalista aina. Mm. Sodan aikana tietysti oli yhteistyö, mutta näin jos ajatellaan aatesisällöllisesti, niin kun puhutaan diktaattoreista, niin niin Hitler, niin Dieter, kun monet siis Saksan Helsingin lähettiläiset totesivat, että tänne on turha yrittää nostattaa mitään niin natsipuoluetta tai valtaa, että tämä on niin, niin kuin syvälle käyvä tämmöinen talonpoikainen demokratia, että se on niin kuin a, aivan turhaa. Että aivan siinä sodan loppuvaiheessa, jatkossa loppuvaiheessa, ne, ne, kun tänne sitten jonkinnäköistä nukkehallitusta, natsien nukkehallitusta, niin siinäkin niin kuin ei, ei, täällä ole semmoista henkilöä, joka voisi, eikä yhteiskunnassa ole kerta kaikkea semmoista niin kuin kannatuspohjaa. Mm. Että jos nyt ajatellaan esimerkiksi, kun näitä Saksan Yhteyksiä nyt 30-luvulta haetaan, niin kyllä se, että tuolla Saksassa on katutappeluita ja polttopulloja heitetään, niin ei, ei se niin kuin Suomessa ollut mahdollista millään lailla. Ei meillä, meillä on kuitenkin ollut se esivaltauskollisuus ja tämä niin kuin tasavalta, vaikkakin sitä koeteltiin 30-luvun alussa ja vallen jostakin niin kuin lehdistö pelkäsi diktaattorina ja siellä oli sitten Kosolaa. No pyydettiin kyllä niin kuin Harrat pyysi Tanneriakin ja muuta. Että tämä tämmöinen vahvaa johtaja niin kuin joka puolella, mutta ei meillä siis ei ollut kosketuspintaa. Ja jos ajatellaan sitten Lapua liikettä tai IKL, joka järjestäytyi puolueeksi, niin Sehän oli niin kuin se malli, jota katsottiin, niin se oli lähinnä Italiasta. Et nykyään, kun nämä käsitteet menee sekaisin, kaikki, suurin piirtein kaikki on fasisteja, näin. jotka on niin kuin eri mieltä toisen kanssa. Nykyään, niin kun puhutaan 30-luvusta, niin siis kansallissosialismi ja fasismi ovat, Italian fasismi ja Saksan kansallissosialismi, ne ovat täysin eri asioita. Mikä, mikä niissä on se keskeinen ero? No, se, sanotaan ne? näin, että Italiassa ei niin kuin ollut tämmöistä rotuajattelua. Ja myös siellä niin kuin, tämä yhteys kirkkoon ja, ja, tämä katolilaisuus niin luo niin kuin, voimakkaasti leimansa siihen, että Mussolini esimerkiksi tekee tämmöisen konkordaatin ää, paavin kanssa ja Vatikaani itsenäistyy silloin 1929. Ja sitten jos ajatellaan taas niin kuin Suomessa, niin meillähän on siis tämä, jos ajatellaan niin kuin, vaikka Lapua liikkeen näitä kosolapaitoja, musta ja sininen, joka on myös IKL, tunnusvärejä, niin nehän on körttivärejä. Meillä siis, meillä ei tätä rotuajattelua ollut, ja myös tämä kirkkosidonnaisuus. Siis iko johtava, nämä johtavat siellä oli paljon kirkonmiehiä. Mm, Että mm. se on aivan vierasta silloin ajatella. Niin kuin, ajatella, Eikä se, niin kuin joo, on, se jollain lailla tulee ilmi myös nyt, kun jos seuraa Twitter-keskusteluita ja muita, niin se natsin ja fasismin pelko, natsismin ja fasismin pelkohan on jatkuvasti läsnä siellä. Just niin kuin sanoit, että kuka tahansa on pikkusenkin oikealle kallistuva no. henkilö, niin aina suoraan automaattisesti fasistian natsi. Mutta sitten jos me ajatellaan kommunismia ikään kuin käänteisenä ilmiönä fasismille, niin siellä on kommunismin nimissä on tehty ihan samanlaisia hirveyksiä kuin fasismin nimissä, niin tämmöiset pienet signaalit kohti kommunismia ei Suomessa herätä niin kuin oikein minkäänlaista reaktiota, että se täällä vaan nyökkäillään. Mutta jos sulla on pienikin viittaus, kohti fasismia, just etnonationalismit ja kaikki tämän tyyppiset, niin se, se, se on niin kuin automaattinen punainen vaate heti joka puolella. Ja se ollaan valmi, valmist, valmiita torppaamaan välittömästi, ihan oikein, ei siinä mitään. Mutta eh, kommunismille sille, se, se, sen toleranssi on huomattavasti korkeampi täällä. Niin, tämä tää, tää on se... No suomalaiset nyt tietysti jos ajatellaan, että ollaan Neuvostoliiton naapureina, niin... Meillä nyt on aika, voidaan sanoa, että ollaan niin kuin todella koettu, koettu tota, nämä kaikki murheet ja uhat ja vainot ja vihat niin kuin omassa selkänahassa. Mutta viime kädessähän kyse on mielikuvista. Ja eri aikakausina eri asiat painottuu, että sanotaan näin, että nyt esimerkiksi jos puhutaan... Öö, näistä ääriliikkeistä 30-40-luvulla, niin niihin suhtaudutaan ja niitä käsitellään aivan eri tavalla kuin joskus esimerkiksi 50-60-70-luvulla. Mm. Ja virolainen itse asiassa historioitsija Hans Walters totesi aika hyvin, että, että aina kun puhutaan niin kuin menneisyydestä, ja varsinkin sotahistoriasta ja näistä ääriilmiöistä niin silloin siinä pitää tavallaan olla aina yksi sota välissä, jotta päästään niin kuin enemmän objektiivisemmaksi, koska muuten se poliittinen todellisuus on suoraan kytköksissä siihen vanhaan, mm. ja se vaatii aina jonkun niin kuin, äh, railon siihen. Väliin. Niin mulle tulee mieleen, että jos ajatellaan näitä maailman diktaattoreita ja hirmuhallitsijoita, jotka on surmanut omaa kansansa ja tehnyt Saddam Husseinit ja kaiken maailman hirviöt, niin tota, eihän, eihän se va vaadi niin kuin ei ole mitään yksittäistä ideologiaa, joka johtaa siihen, siihen voi johtaa mikä hyvänsä ideologia. Se voi olla rotuoppi tai se voi olla kommunismi tai se voi olla, mä en tiedä mikä Saddam Husseinin ideologia oli, sillä varsinaista edes semmoista ollutkaan. No tämä va paat puolue oli. Niin, no okei, okay, sitten, mutta mut sitten oli tuo, mikä se yksi... Unohdin, onko se, ei, Idiomin oli siis Afrikassa. Ugandassa. Ugandassa. joo. Oliko sillä mitään muuta kuin sellaista, että. No sillä oli myös ulkomaalaisiin kyllä kohdistuva, että tapetaan, tai itse asiassa hänhän ajoi aasialaiset pois sieltä Ugandasta. Että se oli myöskin hänellä tämä vieraan pelko siinä, mutta eihän kommunismissa esimerkiksi ole mitään vastaavaa tämmöistä vieraan pelkoa. Jos ajattelee Stalinin vainoja, hän, hän tappoi omiaan siellä. Paitsi tietysti niin kuin poliittisesti eri mieltä olevia, mutta ei niin kuin omaa kansansa kuitenkin. No Tässä nyt on tietysti se, että nämähän on kuitenkin, kun puhutaan diktaattoreista, niin sehän on irrationaalista monessa suhteessa. Että esimerkiksi Stalin näki näitä, näitä tuota uhkakuvia joka puolella. Se, että onko ne totta vai ei niin se on toisa-arvosta. Mm. Ja muistan sitten myös niin kuin yhden natsijohtajan, joka, joka kun puhuttiin juutalaisuudesta ja siellä kävisi ilmi, että SSS, siellä oli, oli sitten henkilö, jolla oli juutalaistausta, niin todettiin vain, että minä päätän, kuka täällä on juutalainen ja kuka ei. Että näinhän se menee. Et mm. Saksassahan oli itse asiassa näissä rotulaissa niin oli hirveän tarkka luokitus, että oli, katsottiin esivanhempia, oli täyssaksalainen, saksalainen, sitten oli tämmöinen neljännes juutalainen, puoli juutalainen, kolme neljäsosaa juutalainen ja sitten täysjuutalainen, jolloin oli sitten kaikki isovanhemmat juutalaisia. Että no, tämmöiset kategoriat, niin ne on, myös liittyy hyvin paljon tämmöiseen niin kuin järjestelmään ja sen luonteeseen, että on vahvoja hierarkioita ja kategorisoidaan ihmisiä ja se on tietyllä tavalla sitten helpompi pitää niin kuin hanskassa siinä rautahansikkaassa se. Väke. Niin onko niin vi viime kädessä se, että millä perusteella täällä missäkin diktatuurissa nyt sitten pelkoa ympärille lietsotaan, se ei ole niin olennaista, että onko se sitten rotu tai onko se poliittinen erimielisyys vai mikä se on, kunhan on jotain, millä saadaan kansat tai ihmiset pelkäämään ja olemaan jatkuvasti varpaillaan, ettei tiedä mitä uskaltaa tehdä. No siis ainahan kun puhutaan Etelä-Amerikan diktatuureista, niin sanotaan vitsikkäästi, että siellä on vala kolmia on tykistö, ilmavoimat ja, ja jalkaväki. Ja sitten se, että aina kun tulee tämmöinen hankala tilanne, niin haetaan sitä ulkoista uhkaa. Kyllähän se niin kuin Venäjä historiassa näkyy, että silloin kun sisäisessä tilanteessa on tämmöistä käymisliikettä, niin se ulkoinen uhka yhdistyy. Vähän samantyyppinen epäonnistune oli, jos ajatellaan esimerkiksi Argentiina ja Falklandin sota-aikana, että siinä yhtäkkiä niin kuin nähtiin, että tonne nyt mennään ja, ja yritettiin niin kuin hitsaa sitä porukkaa kokoon. Että tässä on aina se niin kuin äärimmäinen yksinkertaistaminen ja tavallaan se valheen hokeminen johtaa siihen, että se alkaa ruokkia se kehitys itse itseään. Et sinänsä jos nyt ajatellaan, on puhuttu, että Hitlerin Saksan nousu on hirveän monimutkainen kehitys, mutta onhan siinä tavallaan muutama tämmöinen niin kuin selkeä täky, puhdas yksinkertaistaminen, joka sitten muuttuu todeksi, kun sitä tarpeeksi hoetaan. Ja sitten tietysti aina on huomattava se, että jos tosiaan se elintaso nousee tai joku tietty luokka eliitti saa hyvän aseman, niin kuin Neuvostoliitos olisi tämä puolueen nomenklatuura, niin, niin se kyllä niin kuin pitää sitä sitä järjestelmää elossa. Mm. Tuossa on siis varmaan yksi sellainen yhdistävä tekijä, mikä löytyy kaikista diktatuureista, on kyllä informaation ja, ja tiedon ja totuuden hallinta, mikä siis tietysti edellyttää sitä, että sananvapaus menetetään ja kielletään ihmisiä puhumasta ja, ja lopulta sitten tietysti edes ajattelemasta, kun jos, jos asennetaan salakuuntelulaitteita tai ties mitä, mutta Toihan voi nyt tässä vaan tulla äkkiseltään mieleen se Yhdysvallat, Pohjois-Amerikka, kun siellä ei ole ollut diktaattoria koskaan. Ja siellä ollaan tästä ilmaisuvapaudesta hirveän tarkkoja. Sehän, sehän on perusoikeuksista itse asiassa vahvin siellä, että se kaikki muut perusoikeudet on alisteisia ilmaisuvapaudelle. Niin voisi ajatella, että niin kauan kuin ilmaisuvapaus on, ja se siitä pidetään vaan vankkumattomasti kiinni, niin diktaattorin on mahdoton toimia se on hirveän vaikea ainakin, ainakaan nousta silloin, silloin, valtaan. Niin, no kyllähän tietysti tämä klassinen kehityskaari on aina se, että, että, tuota, että silloin kun valtaan noustaan, silloin otetaan valtaan tv tornit ja otetaan ne viestimät haltuun, koska silloinhan pystytään, niin kuin, tulee se monopoliasema siihen viestintään. Yhdysvaltojen kohdalla tietysti vaikuttaa aika vahvasti se tausta, että koska kuitenkin on oltu brittien siirtomaa, ja siellä on ollut hallitsija, niin silloin joku perustuslake on säädetty, on ollut haluttu valtaa, välttää sellaista tilannetta, että tulee tämmöinen niin vahva hallitsija, että se perustuu siihen omaan järjestelmään, mistä ollaan sitten äärimmäisen ylpeitä. Mutta täytyy nyt sanoa että tietysti tämä internetvallankumous sosiaali ja sosiaalinen media, niin sehän on kokonaan niin kuin muuttanut tämän viestinnän ja myös sitten sen luonteen. Mm. Et itse asiassa, jos otetaan sodan esimerkki joskus jo parinkymmenen vuoden takaa, kun joku Tommy Franks johti joukkoja Persialahdella, niin hän, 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 hän tota, se enää ei, niin kuin, ei, olla talvelamaisia, että mennään niin maaliportaalle, vaan, vaan tota, alaiset hoitaa tehtävät ja sitä seurataan, niin Franks polki kuntopyörää ja hänellä oli yksi näistä screenistä tähän katto oli sienen, koska se, että millä tavalla nämä mielikuvat välittyy, mikä on se tilanne siellä, että miten kansainvälinen yhteisö reagoi näihin hmm, tapahtumiin. Hmm. Persialahden ja niin poispäin. Tässähän Yhdysvallat siis Vietnamin sodan kautta, niin kantapään kautta huomasi, hmm. että millä tavalla siis Vietnamin ensimmäinen TV-sota, se oli tietyllä tavalla semmoinen murrosvaihe, jos ajatellaan sodan ilmiönä ja tiedon välitystä ja siitä uutisoimista. Ja nyt meillä on sitten tämä somemaailma, joka, joka algoritmit vaikuttaa. Se muuttaa sitä vielä. Joo. Miten natsit hallitsi aikoinaan tuota tiedon välitystä? Et oliko siinä ihan täysi... Siellä oli täysi... täysi tota sananvapauden kielto, tai siis sanotaan, että siellä ei ollut mitään sananvapautta, hallitsiko ne kaikkia tiedotusvälineitä, ja minkälaista vapautta tiedonvälitystä siis ei Sanotaan, ollut? että 30-luvun Saksassa niin tämmöinen arkielämä, niin se oli aika rauhallista, jos et lähtenyt huutamaan vastaan asettunut oppositioon. Jos olit, elelit rauhassa, niin sait olla hyvin rauhassa. Mutta se, että jos sitten jos niin lähdit täh tähän poliittiseen niin oppositioon tai lähdit niin kampanjoimaan kadulla tai muuta, niin sitten kävi huonosti. Mm. Tuohon aikaanhan siis se tiedon välitys pitkälti, niin se oli julisteita pitkin, pitkin katuja Vasta Ja sitten oli tietysti nämä puoluepäivät ja tämän tyyppiset tapahtumat, jonka Hitler sitten nosti ihan oman taiteen lajiinsa, jos ajatellaan, ja Berliin olympialaiset soittukulkueet ja muut, jotka oli täysin vieraita niin antiikista. Tämmöinen mahtipontisuus, mutta sanotaan tässä niin 30-luvun alussa tässä vaalikampaljonissa, niin silloin ne oli lehdet, ne oli julisteet. Radio, Et, oliko radio oli no, ra, Radio alkoi tulla kuvoin mukaan, mutta kyllähän niin kuin Hitler elokuvateollisuus, jos ajatellaan, niin senhän hän otti myös niin kuin hyvin nopeasti köppelös ymmärsi tämän Vaikutuksen. Mm. Ja tässä suhteessa niin kuin oltiin, oltiin tavallaan niin kuin etujoukoissa, jos ajatellaan sitä propagandaa. Siihen aikaan muuten propaganda, kun puhutaan näistä käsitteistä, nykyään se on selkeästi niin kuin negatiivinen, mm. niin silloinhan propaganda, niin ei ollut negatiivinen. Tuo oli propagandaministeri. Se oli mm -hmm. nyt aika niin kuin omaa jalkaansa, jos oli niin kuin, katsasit, se joku negatiivinen, mutta tota, näin. Mutta, näin mutta näin hän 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 on ollut. muuten Pohjois-Koreassahan on ymmärretty myös tämä elokuvateollisuuden merkitys, että siellä tämä viimeisin, mikä se nyt niistä ungeista illeistä onkaan siellä tällä hetkellä vallassa, niin tota, hän ymmärsi sen elokuvateollisuuden merkityksenä. Hän on siis katsonut amerikkalaisia elokuvia koko lapsuutensa Joo. ja, ja tuota, poiminut sit sieltä, että Juman kautta meidän kannattaa ruveta kertomaan tällaista tarinaa täällä Pohjois-Koreassa. Ja nehän on palkannut sinne näyttelijöitä ja elokuvakäsikirjoittajia, kaikkia rekrytoinut, itse asiassa kaapannut Japanista muun muassa ihmisiä sinne tekemään elokuvia, joita ne sitten esittää pohjois Ja näissä elokuvissa tietysti tämä diktaattori on kaiken uskomattoman lähde ja hänellä on ties mitä taikavoimia ja muuta vastaavaa tällaista. Ei, joo, siis tässä on muuten semmoinen hassu piirre, että niin Stalin kuin Hitler, niin hehän pitivät hyvin paljon näistä disney elokuvista, että muistaakseni Hitlerin suosikki oli Lumikki ja, ja Stalin, heidän molemmillahan oli omat elokuvateatterinsa mm, ja mm. tykkäsivät kyllä katsoa näitä, näitä tota, Hollywood- Tuotantoja. Kyllä. Lasse Laaksonen, totta, kiitoksia vierailusta täällä. Se oli Hitler-paketointi. Siinä tuli joskus uudestaan, kun on joku seuraava, seuraava diktaattori. Onko Stalinista mitään insight-tietoa? No, en mä nyt tiedä insight no. mutta historian tutkijan tietoa. Voisi voisin tehdä tämmöisen diktaattorisarjan, että yksi diktaattori aina kerrallaan. Hyvä, kiitos tästä. Ja katsojille muistutan, että kaikki nämä YouTube-sessiot on saatavilla patreon.comissa aikaisemmin, siis ennen sitä, kun ne julkaistaan YouTubessa, riippuen vähän videosta, yhdestä seitsemään vuorokautta ennen sitä. Ja patreon.comista, siis Ivan Puopolo nimellä löytyy tämä kanava.